Vihdoin ja viimeisen 3 pistettä sitten saatiin KK:ta vastaan. Kerro hieman pelistä. No se oli erittäin hyvä peli meiltä, että oikeastaan kauden tasaisin peli, mitä tähän mennessä on ollut. Että siinä onnistuttiin jokaisessa erässä pitämään vauhtia yllä ja kiekko meillä, että se oli niin kuin erittäin hyvä peli. Tänään sitten Ilves vastassa ollut monta 3 pelin viikkoa. Tällä viikolla ainoastaan yksi ottelu juuri Tampereella. Luoiko se jotain ekstra latausta, että keskittyy, että todella yksi ottelu ja sitten taas joudutaan viikko odottamaan? No tietenkin, että se luo sen, että pystyy keskittymään vain niin kuin yhteen kohteeseen. Että se on niin kuin, että maanantaina hyvä reeni, tiistaina kanssa ja nyt totena, niin pystyy vain tähän keskittymään, niin totta kai se luo hyvät asetelmat siihen. Ilves itselle tuttu seura ja Ilves pelaa todella hyvin alkukaudesta. Onko jotain erityisiä pointteja, mitä valmennus teille haluaa joukkueesta painottaa? No kohtahan se palaveri tuossa on, mutta kyllä sitten mitä on puhuttu tuossa, että erittäin liikkuva joukkue ja liikuttaa kiekkoa hyviä, taitavia pelaajia, että pitää olla kyllä ehdottomasti hereillä alusta lähtien. Mainitsit juuri tuon palaverin, mitä tekin pidätte ennen otteluita ja faneja monesti kiinnostaa, että mitä asioita siellä käydään läpi, että onko se vain omaa peliä vai käydäänkö siellä lähinnä vastustajaa? No molempia oikeastaan, että kyllä siinä niinku käydään mitä kaveri tekee, mutta kyllä siinä niinku myöskin hiotaan sitä mitä itse tehdään, että molemmat on ihan yhtä tärkeitä. Niin, itselläsi on ollut todella hyvä kauden startti. Onko tehty kesällä jotain asioita erillään? No kyllä on niin kuin hyvä kesä alla, että kyllä siellä tehtiin kovasti töitä tehtiin ja nyt tuli onnistumisia tuossa heti alkukaudesta, niin se tuo sitten myöskin itseluottamusta nostaa heti. Ja totta kai se, että tasaisesti saa peliaikaa, niin se auttaa kummasti myöskin siinä tuntumassa. Kiitos ja onnea Hakametsä. Kiitos.